Jees, kiitoksia ja tervehdys vaan kaikille. Täällä puhuu Köykän Miika, urheilubiomekaanikko Kivulta. Täällä taustaa reilu 5 vuotta tällä hetkellä. Erityisesti keihääheiton parissa on tullut työskenneltyä yleisemminkin nopeusteholajien parissa. Ja tänään on tarkoitus puhua kevennyshyppytestaamisesta, joka on itselle viime vuosina osoittautunut semmoiseksi, mihin on aika paljon tullut käytettyä aikaa niin siihen itse testaamiseen kuin tulosten tulkintaan, mutta sitten myös ollaan tänne meille tehty omaa hyppytestausjärjestelmää, niin sitten ihan siihen signaalin käsittelyyn ja miten sieltä saadaan muuttuja laskettua, niin sitä kautta on tullut perehdyttyä oikeastaan kaikkeen mahdolliseen, mitä tuossa kevennyshyppytestaamiseen liittyy. Ja kevennyshyppyhän on ainakin silloin, kun itse 2013 aloitin tuossa Jyväskylän yliopistolla opiskelemaan liikuntatieteitä, niin se tuli aika lailla siellä heti ensimmäisen kuukauden aikana suurin piirtein. Voimalevyllä tehtiin kevennyshyppyjä ja analysoitiin sitten siitä nousukorkeuksia. Ja se oikeastaan, en tiedä miten se tällä hetkellä on, mutta sitä kuitenkin on pitkään opetettu sillä tavalla, että se tulee siellä heti alkuvaiheessa, mutta siitä huolimatta kevennyshyppyä on todella paljon käytetty niin kuin testimenetelmänä Suomessa, mutta silti hyvin eri järjestelmillä kuin mitä sitten tämä voimalevy. Eli siellä on optisia järjestelmiä ja kontaktimattoja, missä sitten mitataan käytännössä lentoaikaa ja sen kautta sitten pyritään arvioimaan sitä urheilijan nousukorkeutta siinä kevennyshyppytestissä. Ja tässä viime vuosina onneksi teknologia on kehittynyt sillä tavalla, että näitä voimalevyjärjestelmiä on ruvennut kaupallisesti tulemaan kohtuuhintaisia, millä sitä pystytään tekemään, ja sen takia nyt sitten on tullut vähän niin kuin uudestaan palattua siihen, että mikä oikeastaan on se juurisyy siihen, että miksi me tehdään edelleen hyvin paljon näitä kevennyshyppyjä ja muitakin vertikaalihyppyjä näillä tavallaan yksinkertaisemmilla järjestelmillä, vai voitaisiko me ehkä mennä asiassa vähän eteenpäin ja siirtyä käyttämään sitä voimalevyä, koska se mahdollisesti tarjoaa sitten muitakin hyötyjä siihen hyppytestaamisen taakse kuin pelkästään sen nousukorkeuden määrittämisen. Eli käytetympiä testejä tämä kevennyshyppy on niin kuin suomalaisessa urheilussa, mutta myös kansainvälisesti. Ja varmasti on niin kuin tuttu testi kaikille kuulijoille. Tässä on tämmöinen artikkeli Norjasta, missä he on kerännyt todella ison määrän maajoukkuetason urheilijoilta näitä kevennyshyppytestejä. Oikeastaan poikkeuksellisen iso otanta niin kuin tutkimusartikkeliksi, missä on niin kuin samalla tavalla tehty datan keräämistä. Mä nyt näytän tässä tämän, että mitä he on käyttänyt tuossa 23 vuotta täsmälleen samoilla laitteilla, täsmälleen samoilla analysointimenetelmillä, täsmälleen samoilla protokollilla. Voimalevy, 1000 Hz mittaustaajuus, impulssien liikemäärän riippuvuuteen perustuva nousukorkeuden määritys siellä laskentana taustalla. Verryttely näette tuossa aerobista vähän alle, muutamia loikkia, muutama kevennyshyppy harjoitukseksi ja sitten sen jälkeen testisuorituksia 4-6, aina kädet lantiolla, vakiopalautus 45-60 sekkaa, huomioidaan paras hyppy. Ei ole nyt oleellista, että muistetaan tästä, että mitä kaikkia nämä standardoidut jutut oli, vaan enemmänkin ehkä se, että miksi mä mainitsin nämä, niin olisi hyvä, että tämän esityksen jälkeen kaikilla on niin kuin ajatus siitä, että nämä on oikeastaan aika tärkeää tietää, että mitä kaikkea siellä on tehty, millä lailla se kevennyshyppy on analysoitu, että me voidaan niin kuin luotettavasti vertailla vaikka hyppytestituloksia toisiinsa. Tähän on sitten nostanut tuosta samaisesta artikkelista, siinä on vertailua eri lajiryhmien välillä. Artikkelista löytyy vielä sitten yksittäistä lajeistakin tarkemmat arviot, voi käydä lukemassa ne sieltä taulukosta, mutta tuossa niin kuin näette, että erityyppisillä lajeilla on hyvin eri korkuisia kevennyshyppyjä ja miesten ja naisten välillä on sitten jonkun verran eroja tuolla siellä plus miinus 30-40% suurin piirtein tuo miesten ja naisten välinen ero. Ehkä tämmöiset niin kuin nopeusvoimaorientoituneet lajit, tehontuotto-orientoituneet lajit luonnollisesti, niin siellä urheilijat pystyy tuottaa sitten suurimpia nousukorkeuksia kuin sitten esimerkiksi kestävyyslajit ja tämmöiset tarkkuuslajit ja muut lajiryhmät sitten siellä jossain niiden välissä.
No, nousukorkeus erottelee kyllä tämmöisiä eri lajiryhmiä hyvin, niin käydään vähän sitä, että miten sitä nousukorkeutta päästään tällä hetkellä arvioimaan. Ja tässä on aika hyvä tämmöinen tutkimuskatsaus, mikä tuli tuossa pari vuotta sitten, jossa on vertailtu sitten näitä eri menetelmiä toisiinsa, niin katsotaan vähän, että mitä tuossa tuli. Eli siellä lentoaikamenetelmä, joka on tämä ehkä yleisin meillä Suomessakin käytössä oleva menetelmä, niin sitä voidaan hyödyntää käyttämällä analyysissä voimalevyä, esimerkiksi kontaktimattoa tai sitten näitä optisia järjestelmiä, mitkä perustuu käytännössä niin kuin valon kulkemisen mittaamiseen. Ja lentoajallahan me saadaan, kun lentoaika määritetään, niin voidaan laskea sieltä se nousukorkeus sitten, tai arvioitu nousukorkeus GT toiseen jaettuna 8, jossa se T on se lentoaika. Ja tuosta nyt jo saman tien nähdään, että vaikka periaatteessa niin kuin sama asiaa noillakin 3 eri teknologialla koitetaan mitata, niin siellä niin kuin tulosten reliabiliteetti, eli tällainen testisuoritusten välinen vaihtelu ja sitten testikertojen välinen vaihtelu, niin tuossa on muutamia tällaisia tilastollisia numeroita. Oleellista nyt ei ole ehkä ymmärtää välttämättä sitä, että mitä ne numerot oikeasti on, vaan se, että ne on eri näiden menetelmien välillä, eli niiden menetelmien välillä oikeasti on niin kuin eroja. Ja sitten tuossa on nostettu noita virheen aiheuttajia noissa eri menetelmissä, eli tietenkin kaikkiin lentoaikaan perustuviin menetelmiin, niin hyppy- ja alastulotekniikka vaikuttaa, eli jos se tulee se urheilija alas polvet koukussa, niin pitää muistaa, että se lentoajan alku laskenta lähti siitä, kun ne varpaat irtosi alustasta, ja silloin yleensä niin kuin lantio ja polvet ja nilkat on ojennettuna, että jos ei täsmälleen samassa asennossa tulla alas, niin eihän se silloin se urheilijan massakeskipiste ole lentänyt kuitenkaan sitä samaa aikaa siellä, eli se vääristää jonkun verran sitten niitä tuloksia, jos se alastuloasento on eri kuin se, millä on irrottu siitä alustasta. Sitten esimerkiksi kontaktimatolla on havaittu, että raskaammilla urheilijoilla niin kontaktimatto siitä teknologiasta, mitä siellä on elektroniikkaa taustalla, niin raskaammat urheilijat aiheuttaa nopeammin sen, että se kontaktimatto niin kuin reagoi siihen, että nyt irrottiin tai pudottiin takaisin siihen matolle, jonka takia sitten jo eri painoisilla urheilijoilla niin kuin tässä lentojen mittaamisessa on jonkun verran virhettä niin kuin keskenään tai eroa keskenään, ja sitten optisissa järjestelmissä se, että se valo kulkee siinä niin kuin maantason yläpuolella, joka sitten jo itsessään aiheuttaa sen, että kun ei oikeasti mitatakaan sitä niin kuin lentoaikaa, vaan pikkusen sitä maantason yläpuolta olevaa aikaa. No tämä tietenkin voidaan kompensoida sit laskukaavoilla, kun tiedetään, että kuinka korkealla se valonsäde oikeasti on kulkenut, mutta nuo samat muut virhelähteet pätee sitten myös sinne optisiin järjestelmiin. No, nämä järjestelmät on erittäinkin saatavia, niin kuin helposti saatavia, mutta näissä se niin kuin toistettavuus ja urheilijoiden välinen vaihtelu on jonkinlaista, niin kuin tuun tuossa hetken päästä esittää vielä vähän tarkemmin, että ehkä näihin liittyy sitten kuitenkin virhelähteitä. No sitten voimalevyä kun käytetään, niin voidaan hyödyntää tämmöistä impulssiliikemäärämenetelmää, eli me tiedetään, että impulssi on voimakertaa ajan muutos, ja mitä suuremman impulssin urheilija pystyy tuottamaan, niin sitä enemmän sen urheilijan liikemäärä muuttuu. Liikemäärä taas on massan ja nopeuden välinen tulo, eli siinä aikayksikön ajassa, mitä urheilija pystyy sitä voimaa tuottaa, mitä enemmän se tuottaa impulssia, niin sitä enemmän myöskin se liikemäärä sitten muuttuu, eli käytännössä se irtoamisnopeus sitä alustasta muuttuu. Tässä, eli siihen toi perustuu. No, tämä on huomattavasti tarkempi menetelmä sitten taas, koska siinä oikeasti määritetään se, että millä nopeudella se urheilija irtoo siitä voimalevyalustasta. No, tässäkin sitten tämän menetelmän kautta ei päästä tunnistamaan sitä urheilijan todellista irtoamiskorkeutta, mitä taas jotkut voisi olla esimerkiksi kiinnostuneita seuraamaan, että irtoamiskorkeudella tarkoitetaan sitä, että kun se urheilija
ojentaa nilkat siinä suorituksen lopussa, niin se on eri asennossa kuin siinä, mistä se lähti sitä kevennystä tekemään, ja tällä menetelmällä ei ole mahdollista tavallaan niin kuin tunnistaa sitä, että paljonko siinä välissä tuli liikettä, vaan sieltä saadaan vaan ainoastaan määritettyä se, että millä nopeudella se urheilija irtos siitä alustasta. No tässä menetelmässä taas toistettavuus on huomattavasti parempi kuin tuossa lentoaikaan perustuvassa menetelmässä. No toinen menetelmä, mitä sitten voimalevyllä voidaan käyttää, on tämmöinen kaksoisintegrointimenetelmä, mikä taas sitten perustuu siihen, että kun voimalevy mittaa voimaa, ja kun voima on massa kertaa kiihtyvyys, no kiihtyvyyttä kun integroidaan ensimmäisen kerran, niin saadaan nopeus, ja sitten kun sitä integroidaan sitä nopeutta vielä, eli integroidaan sen toisen kerran sitä kiihtyvyyttä, niin sitten saadaan siirtymä, ja tämän avulla sitten saadaan laskettua se urheilijan todellinen nousukorkeus, ja sitten tietenkin kun sitä siirtymää laskee, niin saadaan esimerkiksi selvitettyä se, että miten syvälle se urheilija kevensi siinä sen suorituksen aikana. No, tästä me nyt sitten jo nähdään, että me määritetään 3 eri laskennalla, niin vaikka laite olisi sama, niin se laskenta on eri, niin niidenkin välillä on eroja. Eli ei ole ihan yhdentekevää, että mikä se laskentamenetelmä siellä on. Eli näillä 2 jälkimmäisellä menetelmällä noin toistettavuus ja suoritusten välinen vaihtelu ja sitten urheilijoiden välinen vaihtelu myöskin, niin on huomattavasti pienempää. Että sitten kun puhutaan sitä niin kuin virheestä, että kuinka paljon virhettä tulee siihen niin kuin todelliseen nousukorkeuteen, niin voimalevymenetelmillä, kun käytetään impulssiliikemäärä tai kaksoisintegrointimenetelmää, niin päästään huomattavasti parempiin tuloksiin sitten. No sitten vielä otin tähän, koska tuossa artikkelissa oli tätä nyt kovin monessa paikkaa, ei käsittääkseni ole kyllä käytössäkään, mutta voidaan käyttää myös tämmöistä kurotushyppyä, missä esimerkiksi tällaisella vertikjärjestelmällä urheilija ponnistaa ja pyrkii osumaan sitten kädellä tämmöisiin siivekkeisiin, ja siitä sitten määritetään, että kuinka korkealla olevaan siivekkeeseen se urheilija osu. No tämän yksinkertaisesti niin kuin tarkkuus ja toistettavuus on huomattavasti heikompi kuin minkään muun menetelmän, niin ei käydä sitä nyt oikeastaan sen enempää. Mutta sitten yksi golden standard-menetelmä on vielä liikekaappaus, eli lyödään urheilija täyteen markkereita ja sitten kameroilla kuvataan niiden markkereiden liikettä ja määritetään sieltä urheilijan todellinen massakeskipisteen sijainti ja katsotaan sitten, että kuinka korkealla se sitten kävi. No tämä liikekaappaus on jo menetelmänä semmoinen, että se on ehkä enemmän tämmöinen tutkimuskäytössä oleva juttu, jonka takia se nyt ei varmastikaan ole realismia eikä ole mitään järkeä käyttää hirveästi aikaa, kun me päästään käytännössä yhtä hyviin tuloksiin noilla 2 mainitulla voimalevymenetelmällä. Käytännössä siis urheilun mittaustarpeisiin ja tämmöisiin testauksellisiin tarpeisiin, niin nämä 2 voimalevymenetelmää on hyviä, kunhan me huomioidaan 3 asiaa siinä, eli se voimalevyn mittaustaajuus on yli 1000 hertsiä. Kaupallisissakin, mitä myydään myös tänne Suomeen on paljon myyty, niin niissä ei ole välttämättä täyty tämä mittaustaajuuden määritelmä. Siellä voi olla 500 hertsiä tai jopa heikompaa. Eli käytännössä tuolla tarkoitetaan sitä, että kun se on 1000 hertsiä, niin meillä on yksi näyte, yksi voima-arvo jokaisen millisekunnin välein. Ja se on se niin kuin minimiajatus siinä taustalla, että silloin me päästään niin kuin luotettaviin arvioihin. Sitten nousukorkeudesta ja kaikesta muustakin, mitä tuosta kevennyshyppäämisestä voidaan laskea. No, testattavan täytyy pysyä paikallaan ennen hyppyä. Luettelin vähän noita laskukaavoja, niin molemmissa siellä tarvitaan sitä urheilijan massaa tietona, että me voidaan niin laskea nousukorkeutta tai ylipäätään yhtään mitään siitä kevennyshypystä, jolloin se massa täytyy määrittää jossain kohtaa, ja se tyypillisesti määritetään just ennen sitä hyppyä. Eli jos se urheilija härvää siinä just ennen hyppyä, kun sitä massaa pitäisi määrittää, niin silloin se on ihan selvä juttu, että massaa ei määritetä oikein, koska se voi vaikuttaa siihen tulokseen. No, tämä viimeinen kohta liittyy sitten vielä tuohon edelliseen, eli tämän painon kautta massan määrityksen täytyy kestää vähintään 1 sekunnin, että se on luotettava. Että jos se on lyhyempi se määritysaika, niin silloin sieltä tulee virhettä väkisin niihin tuloksiin. Tässä nämä, mitkä kannattaa varmistaa, kun voimalevy lähtee hommaamaan sieltä järjestelmän toimittajalta, että toteutuuhan nyt ainakin nämä. No, tätä en käy
sen tarkemmin, mutta nostan vain esille tuossa, kun mainitsin siitä, että voidaan määrittää tämä hypyn nousukorkeus sekä siitä tasosta, missä urheilija on alun perin seissyt, eli kun se seisoo kantapäät maassa hyppyllä lähtiessään, niin se on se perustaso, niin nousukorkeus voidaan määrittää suhteessa siihen, mutta sitten se voidaan määrittää myös suhteessa siihen, että paljonko tapahtui sitten vertikaalista siirtymää sen jälkeen, kun ne varpaat on irronnut siitä alustasta. Tämä jälkimmäinen on huomattavasti yleisempi ja huomattavasti vertailtavampi myöskin urheilijoiden välillä, koska tietenkin niin kuin esimerkiksi erikokoiset jalkaterät vaikuttaa siihen, että paljonko siinä sitten tulee vielä sitä siirtymää, niin silloin se on tavallaan niin kuin reilua kaikkia kohtaan, että me verrataan urheilijoita toisiinsa niillä sellaisella laskumenetelmällä, joka ottaa vaan huomioon sen, että millä vauhdilla se urheilija oikeasti irtos sitä alustasta, eli se missä ne jalkaterät on jo niin ojennettuna. Mutta ehkä se pääjuttu niin tästä artikkelista on se, että ton kautta pääsee, jos sen lueskelee itse, niin kiinni näihin eri laskentamenetelmiin, mutta se kaikista tärkein käytännön huomio on se, että älä vertaile näitä eri menetelmiä niin kuin keskenään, ja täytyy tietää se, että mitä on oikeasti laskettu. Kannattaa kysyä sieltä voimalevyn toimittajalta, että mikä on tässä se määritysmenetelmä, jotta sen sitten tietää ja osaa sitten niitä tuloksia tulkita siihen suhteessa, että mitä siellä on oikeasti tehty. No, inertiamittausyksiköt on niin kuin saavuttanut aika paljon jalansijaa tässä urheiluanalytiikassa viime, sanotaan nyt vähintäänkin vuosikymmenen aikana, ja niilläkin on tätä nousukorkeutta hyppytesteissä yritetty arvioida. Tuossa muutamia brändejä, mitä siellä on markkinoilla ollut tarjolla. Tuossa on hyvä review missä käydään läpi sitten, että miten hyviä nämä nyt sitten oikeasti on tämän nousukorkeuden arviointiin. Nämä tämmöiset puettavat anturit, nämä on kauhean hienoja, ja tuossakin on yhdellä valmistajalla markkinoitu sitten Cristiano Ronaldon avulla, että kun Ronaldokin hyppii tämmöisen anturin kanssa, niin sen täytyy olla hyvä. Mutta käytännössä tuo review toteaa sitten tuloksenaan, että joo, voidaan käyttää kuntoilijoilla, joilla käytännössä me nähdään yksilön sisälläkin aika isoja muutoksia aika nopeasti, koska sitä harjoittelutaustaa ei hirveästi ole. Yksilöiden välillä erot on myös isoja, eikä meidän tarvitse siellä pystyä erottelemaan niin kuin semmoista puolen sentin nousukorkeuseroa. Mutta kun me puhutaan urheilijoista, niin ihan suora viesti tuosta reviewstä on se, että tarkkuus ei vaan riitä ei yksilön seurantaan, eikä myöskään erottele urheilijoita toisistaan. Ja en missään nimessä suosittelisi näiden käyttämistä, vaikka ne kivoja ja helppoja tuntuisi olevankin ja kulkee kivasti kassissa. No, tässä sitten tuommoinen hyvin havainnollinen vertaileva artikkeli tämmöisten erilaisten kenttämenetelmien välillä siitä, että miten hyvin ne sitten on niin kuin yksi yhteen ja niin kuin otsikosta ehkä näkee, niin ei ne oikeasti ole yksi yhteen. Tuossa näkyy, siinä on verrattu voimalevyyn, joka on tuossa niin kuin Y-akselilla niin 3 eri tuommoista kenttäjärjestelmää, 2 tuommoista inertiamittausyksikköön imulla lyhennetty ja sitten niin kuin perustuvaa ja sitten yhtä tuommoista valokennoon perustuvaa järjestelmää. Ja niin kuin näette, niin noin 3 järjestelmän väliset erot on jo aika merkittäviä, jos katsotaan pystysuuntaista hajontaa vaikka yksittäiseltä nousukorkeuskohdalta, niin sitäkin on jo aika paljon. Eli samalla nousukorkeudellakin tulee jo aika paljon eroja noiden niin kuin sekä laitteen sisällä että sitten laitteiden välillä erityisesti. No, sitten kun katsotaan vähän tarkemmin vielä, tuossa on tuommoinen imujärjestelmä, siellä näette tuosta Van Dartman plotista, että siellä on todella iso hajonta, keskimäärin tulokset on sinne päin, mutta niin kuin nuo vaihteluvälit on aika merkittäviä, että siellä ne virheet on tuolta jostain -2,5 sentistä +3 senttiin, niin se on aika iso hajontaväli, jos todetaan, että niin kuin käytännössä tulos voi olla mitä vaan tuon 5 sentin sisällä, ja sitten mietitään, että minkälaisia eroja meidän urheilijoilla oikeasti on niissä suorituksissa, niin onko se 5 sentin tarkkuus semmoinen, että voidaan todeta, että nyt on hyvä. Siinä on sitten toinen imujärjestelmä, iso hajontaa siellä kanssa, todella isoa systemaattista virhettä, myöskin ihan keskiarvotasolla. Oikeastaan sama viesti. Ja sitten tuommoinen optinen järjestelmä, OptoJumpikin on paljon meillä Suomessa käytössä. No, hajonta on ehkä siedettävä, että siellä niin kuin ei
virhe on pieni. Me katsotaan, niin katsokaa noita yksittäisiä mittapisteitä, että sitten kun meillä tulee urheilijalle tommonen sinne, mistä ikinä se johtuukin, niin saa olla aika valveutunut testaaja, että pystyy ton siinä suoritushetkellä sit blokkaamaan pois, että no nyt mä huomasin, että tuli toi virhe. Tässä pitää muistaa, että siinä on koko ajan referenssinä ollut kuitenkin se voimalevy, että tässä niin kuin päästään tuohon vertailuun, että mulla ei ainakaan niin kuin silmä riitä siihen, että mä silmällä näen, että no nyt tuli semmoinen suoritus, että tuli noin isot erot. Et en välttämättä ehkä suosittelisi sit kuitenkaan myöskään semmoisen käyttämistä. No, näitä lentoaikamenetelmän tavallaan virhelähteitä on sitten pyritty monella eri tavalla blokkaamaan, ja tässä ehkä tämmöinen, sanotaan, että niin kuin paras, mitä tällä hetkellä minä olen löytänyt, eli tuommoinen lonkkamarkkerin lentoaikaan perustuva menetelmä. Eli App Storesta löytyy tietenkin Apple-laitteille tämmöinen Jumpai-appi, missä sitten Applen puhelimella tai padilla kuvataan 240 Hz videokuvaa, eli todella suurnopeusvideokuvaa. Ja urheilijalla on tuommoinen lonkassa tuommoinen markkeri, jota sitten seurataan. Eli irtoamishetki määritetään siitä, kun varpaat on viimeinen kuva, jossa varpaat on vielä niin kuin juuri alustassa kiinni, niin määritetään tuo horisontaali viivan taso pystysuunnassa siihen, ja sitten kun urheilija tulee alas niin tuossa näkyy lentovaihetta, eli se viiva näkyy siellä, ja sitten tulee alastulohetki, niin tuossa näkyy, eli se alastulohetki määritetään siitä, kun tuo lonkkamarkkeri palaa tuolle viivan tasolle. Eli nyt ei oltu kiinnostuneita siitä, millä kohtaa ne varpaat otti kontaktin sinne alustaan, vaan siitä, milloin tuo lonkkamarkkeri palasi tuonne tasolle. Tuossa kuvasta näette, että kun urheilijoita ei ohjeisteta millään tavalla, eli ne saa vapaalla tekniikalla tulla, niin tuolla tavalla ne tulee pikkusen jalat on koukistettu sekä lonkasta että polvesta. Ne valmistautuu käytännössä pehmentämään sitä alastuloa. No sitten urheilija tietenkin voi ohjeistaa, että tuu jalat täysin ojennettuna alas, niin no sittenhän ne tulee, ja siinä varmaan päästään sit aika lähelle sitä, että mitä tulisi tuolla perinteisellä menetelmällä, varpaat irtoaa ja varpaat palaa maahan, kun lasketaan se lentoaika siitä. Ja sitten kun ohjeistetaan vielä jalat koukussa, niin nähdään, että lonkkamarkkeri on jo kauan aikaa sitten ollut tuolla tasolla, mistä se ollaan sinne ilmalentoon lähdetty, niin tuolla on vielä aika pitkä matka, että varpaat ottaa kiinni sitten alusta. No, katsotaan vähän tuloksia, että mitä näillä 3 eri tavalla määritettynä, niin on eroja nyt sitten tällä varpaat irtoaa, varpaat palaa maahan menetelmällä versus sitten tämä lonkkamarkkerimenetelmä, ja katsotaan, miten ne nyt suhteutuu voimalevyyn. Tuossa on vertailu voimalevyyn niin, että kaikki nämä tekniikat on niin kuin yhdistetty yhdeksi datasetiksi. Tuossa toi harmaa viiva, mikä tuolla menee, lähtee 0,0, niin se on se voimalevyn antama tulos, eli käytännössä golden standardi, mitä kauempana nuo pisteet on tuosta harmaasta viivasta, tuosta identity-viivasta, niin sen kauempana ne on siitä todellisesta. Ja mustat pylpyrät on lonkkamarkkerimenetelmällä, näette, että aika nätisti menee tuon voimalevy-arvoja kuvaavan viivan ympärille, ja sitten nämä perinteisen menetelmän arvot hajoaa sitten minne sattuu siihen ympärille. No sitten kun erotellaan, niin tuossa on vapaa tekniikka näkyy, että edelleen lonkkamarkkeri aika nätisti menee tuon voimalevyn kanssa samassa linjassa. Pikkusen eri tuloksia tulee sitten sillä perinteisellä menetelmällä. No, ohjeistetaan ne jalat ojennetuksi, niin edelleen lonkkamarkkerimenetelmä näyttää kuitenkin paremmalta, vähän paranee tuo perinteisen menetelmän määritys, kun ohjeistetaan oikein tiukasti, että jalat tuut ojennettuna alas. Sitten jos tuut jalat koukussa, niin siellä tietenkin virheet on sitten kaikista isoimpia. Mutta niin kun katsotaan tuossa lonkkamarkkerimenetelmää, niin ei ne oikeastaan ne erot muutu tässä riippumatta, niin kuin, ei mitään merkitystä sillä alastulotekniikalla tässä, että aika hyvin näyttäisi toimimaan. Pikkusen enemmän vaatii vaivaa, mutta pystyy sitten saamaan kuitenkin järkeviä tuloksia. No, lonkkamarkkerimenetelmä on aika toistettava testipäivien välillä, eli tuossa on testattu päivänä 1 ja päivänä 8. Siinä on viikko ollut välissä, niin aika samoja tuloksia on sitten saatu, eli hyvinkin toistettava menetelmä. Urheilijan suorituskyky ei ole välissä muuttunut. Ja sitten tuossa on verrattu, että 2 eri henkilöä on
määrittänyt sitä lonkkamarkkerista tämän lentoajan, niin niidenkään välillä ei oikeastaan ole mitään eroa. Aika hyvä menetelmä on ollut. No, tällä menetelmällä pystytään aika hyvin sitten arvioimaan sitä nousukorkeutta, kun nähdään pikkusen vaivaa sen mittaamisen eteen. Mutta ehkä tässä se pääviesti nyt sitten kuitenkin tästä, että riittääkö meillä nousukorkeuden seuranta, kun meillä on urheilijoita kyseessä. Urheilijat on kohderyhmän. Niin käydään ensin, tässä on tämmöinen review tai meta-analyysi-artikkeli, missä 150 artikkelia, missä on 3 viikon interventio, 60% heistä urheilijoita ja 40% oli sitten ei-urheilijoita. Ja no se, mitä nämä totesi tässä, niin tällä porukalla, missä oli mukana myös näitä ei-urheilijoita, niin useamman hypyn keskiarvo nousukorkeudesta näyttäisi kuvaamaan sitä hermolihasjärjestelmän tilaa paremmin kuin sitten yksittäisen hypyn tulos. Sillä tavalla saa vähän luotettavuutta siihen omaan testaamiseen. Mutta sitten kuitenkin niin seurannassa heidän mukaansa lisäarvoa tuo, kun katsotaan lisäksi huippu- ja keskitehoa, huippunopeutta, eli sitä pystysuuntaista huippunopeutta, minkä urheilija tuottaa massakeskipisteelle, huippuvoimaa ja keskimääräistä impulssia. Kaikki nämä on semmoisia juttuja, mitä saadaan määritettyä ainoastaan käyttämällä voimalevymenetelmää. Huippunopeus saadaan toki määritettyä sitten myöskin liikekaappausjärjestelmällä, mutta nuo muut vaatii sen voiman mittaamista sinne taustalle. Eli pystytään tekemään vain ja ainoastaan voimalevy. No mitä sitten, kun me otetaan pelkästään urheilijoita ja tämmöinen klassikko dilemma meillä urheilussa, että meidän täytyisi jollakin tavalla saada niin kuin kuvattua myös niin kuin nopeusteholajien urheilijoiden tämmöistä niin kuin hermolihasjärjestelmän vireystilaa kautta kuormittuneisuutta. Niin tässä on nyt sitten 14 artikkelia, jossa on ainoastaan vähintään niin kuin kansallisen tason urheilijoita, kohtuullisen tason kansallisen tason urheilijoita ja taas vähintään 3 viikon interventio. No mitä tässä opittiin, niin nousukorkeus tai lentoaika, josta on arvioitu se nousukorkeus, niin ei ole tässä porukassa riittävän herkkiä mittareita reagoimaan tämän overreachingin tunnistamisessa. Ja olisi hyvä pystyä seuraamaan sit myöskin hyppystrategian muuttujia, joita mä käyn tuossa sitten kohta läpi, että mitä ne sitten tarkoittaa. Eli urheilijapopulaatiolla ei välttämättä olekaan riittävää tämän mukaan sitten, jos halutaan tämmöistä vaikka vireystilan seurantaa tai kehittymisen seurantaa tehdä, niin että seurataan pelkkää nousukorkeutta tai lentoaikaa. No, tässä on sitten vielä yksi esimerkki tämmöisestä niin kuin akuutin kuormituksen palautumisen seurannasta. Eli tässä on tehty tämmöinen kestävyystyyppinen väsytysprotokolla, jota ennen ja jälkeen on sitten niin kuin joukkuelajiurheilijoille tehty kevennyshypyt ja katsottu, että mitä siinä sitten tapahtuu ja seurattu sitten myös vähän sitä palautumista useampi päivä. No, tuossa on hirveä lista erilaisia muuttujia. Siellä keskikohdan vähän alapuolella näkyy FT ja JH, eli Flight Time, Jump Height. Siellä nämä lentoaika, nousukorkeus. Niin näette, että ne on tuossa 0 tunnin kohdalla jo pikkusen laskeneita, mutta sitten kun mennään 24 tuntiin, 72 tuntiin, niin ei siellä enää näykään mitään. No, sitten tuolla on paljon muitakin muuttujia, mitä en nyt tässä erikseen käy läpi, mutta ehkä se pääasia niin kuin tässä, mitä halusin tuoda esiin, on se, että nämä eri muuttujat, tehot, voimantuottonopeudet, huippuvoimat, nousukorkeuden ja time to take offin välinen suhde, niin nämä niin kuin reagoi ja palautuu eri aikaikkunoissa. Eli me voidaan käyttää niin kuin tuohon palautumisen seurantaan, että onko urheilija valmis tekemään vaikka uusia harjoituksia tehokkaasti, niin hyvin eri muuttujia sieltä. Ja tähän sitten taas, niin kuin äsken todettiin, niin ne nousukorkeus, lentoaika ei sitten välttämättä olekaan ihan parhaita, koska ne palautuu aika nopeasti, mutta sitten tämmöiset niin kuin vähän niin kuin aikaan perustuvat muuttujat, niin niillä se palautuminen tyypillisesti kestää huomattavasti pidempään, niin kuin nähdään, niin jopa 72 tuntia sen harjoituksen jälkeen, niin vieläkin on palautumista kesken.
No, tuossa oli hirveä lista muuttujia, niin katsotaan seuraavaksi sitten, että mitä ihmettä me sitten seurattaisiin, kun ei ole kauhean kiva sitten, jos mulla on 30 muuttujaa ja kaikkia pitäisi samaan aikaan seurata. Tuossa on aika hyvä tuommoinen artikkeli, tuli kanssa joitain vuosia sitten, 22, missä nämä kaverit esitteli tämmöisen viitekehyksen siitä, että millä tavalla kevennyshyppy- ja pudotushyppytestaamisessa valitaan niin semmoiset muuttujat, millä sitten on oikeasti merkitystä. Päästään pikkusen syvemmälle sinne. Ja mä käyn tässä nyt vaan sitä kevennyshyppyä esimerkkinä, mutta kannattaa lukea tuo artikkeli. Se on niin kuin todella hyvin kirjoitettu ja vähän niin kuin perustelee sitten myös näitä valintoja. Mutta jotta voidaan katsoa niitä, niin täytyy vähän katsoa tarkemmin kevennyshyppysuoritusta voimalevyllä ensin. Eli tuossa on tuommoinen tyypillinen voimalevyllä tehty kevennyshyppysuoritus, ja tuossa on mitattu urheilijan voimantuottoa tietenkin, koska voimalevystä on kyse. Siellä alussa näkyy, urheilija seisoo paikallaan, se on paikallaolovaihe. Sieltä me saadaan urheilijalle määritettyä se urheilijan massa. Jos se urheilija huojuu kuin heinämies tuossa kohtaa, niin ei saada määritettyä sitä massaa. Ja sitten kun se urheilija lähtee sitä kevennystä tekemään, niin se voima, mitä se voimalevy mittaa, niin putoaa se urheilijan oman painon aiheuttaman voiman alapuolelle, ja siitä alkaa sitten kevennysvaihe. Kevennysvaihehan päättyy siinä vaiheessa, kun urheilija taas tuottaa yli sen oman kehon painonsa verran voimaa, eli siihen asti se liike vaan kiihtyy alaspäin. Sitten kun se taas tuottaa enemmän kuin kehon painonsa voimaa, niin alkaa jarrutusvaihe, eli siitä sitten se liike alkaa hidastua sinne alaspäin, edelleen kuitenkin liikesuunta alas, ja sitten tuolla jarrutusvaiheen lopussa jossain kohtaa urheilija on tuottanut niin paljon voimaa, että se liike pysähtyy ja sitten suunta muuttuu ja alkaa propulsiovaihe. Eli siinä kohtaa urheilija, kun propulsiovaihe alkaa, niin se on siellä alimmassa mahdollisessa pisteessä. Sieltä alkaa sitten se propulsiivinen voimantuotto, minkä avulla se sitten lopulta irtoaa sitä alustasta ja tekee sen nousukorkeutensa. No, lentovaihe tietenkin alkaa siitä, kun varpaat irtoaa alustasta ja voimaa ei sitten voimalevy enää kohdistu. No, tässä nyt sitten niitä muuttujia, että mitä me voitaisiin katsoa sitä kevennyshypystä tämän Bishopin ja kavereiden viitekehyksen mukaan. Eli siellä on toki mukana se nousukorkeus, se on tietenkin tärkeä tietää, mutta sitten siellä on tärkeänä muuttujana tämmöinen RSI Modified, mikä on nousukorkeuden ja irtoamiseen kuluneen ajan välinen suhde. Katsotaan vähän sitten, kuinka nopeasti se urheilija on sen pompun suorittanut. Katsotaan näiden suhdetta. Ehkä olette tavannut RSI-muuttuja, mitä on käytetty pudotushyppytestissä ja reaktiivisuushyppelyssä, mikä kuvaa sitten taas sen niin kuin hypyn nousukorkeuden ja kontaktiajan tai lentoajan ja kontaktiajan välistä suhdetta. Niin tämä on vähän niin kuin kevennyshyppyyn sama, mutta kuitenkin eri, koska kevennyshypyssä ei ole semmoista selkeää, että otetaan kontakti ja sitten ponnistetaan siitä ylös, vaan kevennyshypyssä jo lähtötilanteessa ollaan siellä alustassa, jolloin se on se koko irtoamiseen kulunut aika, mikä alkaa sitten siitä, että se urheilija aloittaa sen keventämisen. No, katsotaan vähän tarkemmin, että miten sitten kun tämä muuttuu, eli ja miten tämä nyt ylipäätään lasketaan. Niin tuossa on esimerkki, urheilija hyppää 40 senttiä, sillä menee 8 sekunnin kymmenystä tehdä se pomppu, niin silloin RSI Modified saa arvon 0,5. No, sitten urheilija pystyy tuottamaan pikkusen paremman nousukorkeuden, mutta sillä menee ihan yhtä kauan tehdä se hyppy. Eli 10% paranee nousukorkeus, edelleen menee 8 sekunnin kymmenystä, niin silloin RSI Modified on 0,55. Se on pikkusen kasvanut. No, sitten urheilija heikkenee, eli nousukorkeus jää 10% heikommaksi, nouseekin enää 36 senttiä, mutta edelleen menee yhtä kauan tehdä se hyppy. RSI Modified 0,45. Tällä tavalla se elää nousukorkeuden muutosten mukana. No, sitten se toinen tärkeä juttu tuossa, mitä piti pystyä laskemaan, oli tämä irtoamiseen kulunut aika kauan, kun meni suorittaa se pomppu. Niin katsotaan, että kun se vähenee 10%, eli tehdään nopeammin, 0,72 sekuntia menee, mutta edelleen hypätään se äskeinen 40 senttiä, RSI Modified 0,56, ja meneekin pidempään tehdä se hyppy,
0,88 sekuntia ja RSI Modified 0,45. Eli tässä nyt sitten se nousukorkeus pysyi muuttumattomana, mutta urheilijalle kesti eri aika päästä niin kuin se sinne nousukorkeuteen tehdä se hyppysuoritus. No, tätä irtoamiseen kulunutta aikaa voidaan sitten lisäksi vielä pilkkoa noihin vaiheisiin, mitä tuossa käytiin läpi. Eli sitten voidaan katsoa, että okei, nyt se aika on muuttunut. Että no mikä siellä on muuttunut? Keventääkö se hitaammin vai nopeammin? Tekeekö se jarrutuksen hitaammin vai nopeammin? Vai kenties sen propulsion hitaammin vai nopeammin? Päästään vähän kiinni sinne, että onko se niin kuin siitä kevennystä, että se ei vaan niin kuin lähde riittävän räväkästi sinne alaspäin, tai lähtee räväkämmin kuin aikaisemmin. Onko se syy, miksi se on muuttunut? Onko se eksentrinen jarruttava voimantuotto, mikä on muuttunut, minkä takia jarrutusvaiheen kesto on ehkä muuttunut, vai sitten se propulsiivinen konsentrinen voimantuotto, joka siellä on muuttunut. Nämä näkyy ihan suoraan siinä kestossa, että kun näissä vaiheissa tapahtuu muutoksia, niin ne kertoo sitten, että jotain siellä suorittamisessa on myös muuttunut, ja sillä yleensä on sitten joku syy. No sitten kevennyksen syvyys on semmoinen mittari lisäksi, mikä auttaa sitten ymmärtämään, että no minkä takia se irtoamiseen kulunut aika on muuttunut. Eli kevennyksen syvyydellä tarkoitetaan sitä, että miten alhaalla se urheilija käy ennen kuin se suunta muuttuu, ja sitten se lähtee ponnistamaan sinne ylöspäin. Positiivinen muutos on se, että meillä pysyy nousukorkeus samana tai ehkä jopa kasvaa. Irtoamiseen kulunut aika vähenee. Kevennyksen syvyys pysyy samana, eli tehdään nopeammin yhtä syvä kevennys, hypätään yhtä korkealle tai korkeammalle, tai sitten kevennyksen syvyys on pienempi, eli ei käydä ihan yhtä syvällä, minkä ansiosta irtoamiseen kulunut aika on lyhyempi, mutta tässä on tärkeää, että silloin se nousukorkeuden pitää säilyä tai kasvaa. Mutta vaikka se nousukorkeus ei muuttuisi, niin jos urheilija pystyy saavuttamaan saman nousukorkeuden tekemällä suorituksen nopeammin ja lyhyemmällä kevennyksellä, niin sehän on positiivinen juttu, niin kuin urheilun kannalta. No sitten negatiivinen muutos. Nousukorkeus säilyy samana, irtoamiseen kulunut aika kasvaa, menee pidempään, kevennyksen syvyys pysyy samana, nousee tai laskee, niin jos menee pidempään tuottaa voimaa, niin sehän on huono juttu. No sitten vielä negatiivinen muutos, eli nousukorkeus edelleen säilyy samana tai ehkä jopa laskee. Irtoamiseen kulunut aika ei muutu, mutta kevennyksen syvyys on laskenut. Ei käy yhtä syvällä, mutta tekee sen suorituksen hitaammin. Ei nouse yhtä korkealle tai nousee samalle korkeudelle, niin ei hyvä juttu. No sitten tämmöinen ehkä vähän kyseenalainen muutos, eli nousukorkeus kasvaa, mutta myös irtoamiseen kulunut aika kasvaa ja urheilijan kevennyksen syvyys kasvaa. Niin tämä on vähän semmoinen, että pitää miettiä, että mitkä ne lajin vaatimukset on, että onko noin semmoisia muutoksia, mitä me halutaan, että onko sillä urheilijalla kaikki mahdollinen aika käytettävissä. Jos se lajisuoritus, mitä mitataan ja kilpaillaan, niin on kevennyshyppy, niin sittenhän se on aivan se ja sama, jos se nousukorkeus määrittää ne mitalit, mutta jos ei se ole se nousukorkeus, niin sitten pitää miettiä, että onko meillä se kaikki maailman aika käytettävissä, voidaanko me käydä siellä peppulattiassa ja sitten lähteä sieltä tuottaa sitä voimaa. No jos tykkää näpärellä numeroiden kanssa, niin sitten sieltä voimalevyllä kun tehdään, niin pystytään sitten laskemaan paljon muitakin juttuja, esimerkiksi eri vaiheiden huippu- ja keskivoimaa, huippu- ja keskitehoa, esimerkiksi huipputehon tai vaikka huippuvoiman saavuttamiseen kulunut aika. Tuossa näkee, että ylipäätään jos voimat tai tehot kasvaa, niin se on positiivista. Jos huipputeho saavutetaan nopeammin, niin, eli siinä menee vähemmän aikaa, niin se on positiivista. Sitten taas toisinpäin, niin se on sitten negatiivista. Niillä perusperiaatteilla pääsee tuossa tulkinnassa sitten jo pitkälle. No siellä kevennyshypystäkin saadaan laskettua vaikka ja mitä muuttujia. Varmasti niin kuin jos oikein käyttää efforttia, niin varmaan 100 muuttujaa saa laskettua, mutta sitten kuitenkin pitää muistaa, että eri muuttujilla on eri toistettavuus, eli se niiden luonnollinen kuormituksesta riippumaton vaihtelu tai sitten siitä laskentatavan esimerkiksi virheestä johtuva vaihtelu, niin se on erilaista eri muuttujilla. Ja jos
tämä vaihtelu, mikä ei riipu siitä, mitä sillä urheilijalla oikeasti kropassa tapahtuu, niin jos tämä vaihtelu on suurempaa, niin se ei anna yhtään mitään sitten näiden valmennuksellisten päätösten tueksi. Tuossa on artikkelista nosto siitä vaan niin kuin esimerkkinä, että niin kuin on niin kuin todellakin isoja eroja noiden eri laskettavien muuttujien toistettavuuksissa. Ja sitten se, mikä on tosi tärkeä ymmärtää, niin näiden eri muuttujien toistettavuus on laitekohtaista, eri laitteissa on erilaista elektroniikkaa, joka reagoi eri tavalla. Vaikka se on voimalevy ja näyttää ulkoisesti samalta kuin joku toinen, niin siellä on erilaista tavaraa sisällä, jolloin myöskin niin kuin se, minkälaista se signaali on, niin se on sitten erilaista. No, toistettavuus on myös analyysimenetelmäkohtaista. Se saadaan erilaisia tuloksia, käytetään impulssiliikemäärämenetelmää tai sitten sitä kaksoisintegrointimenetelmää noiden eri muuttujien laskemiseen. Ei ole yhdentekevää. Ja lisäksi toistettavuus on myös kohderyhmäkohtaista, eli urheilijat, jotka on tottunut tekemään paljon hyppyjä, paljon kevennyshyppyjä, niin niille tyypillisesti se suoritustekniikka on aika vakiintunut, niillä se ei niin kuin luonnosta enää vaihtele paljon, mutta semmoisilla urheilijoilla, jotka ei ole ehkä, vaikka tekisikin hyppyjä harjoittelussa, mutta ei ole tehnyt nimenomaan kevennyshyppyjä, niin heillä sitten taas se vaihtelu siinä suoritustekniikassa jo on aika merkittävää, niin se on myös aina kohderyhmäkohtaista, että mikä se tavallaan niin kuin toistettavuusraja siellä tietyissä muuttujissa, että se olisi hyvä niin kuin tuntea ja aina mitä harjaantuneempia urheilijoita sulla on tekemään, että niitä kannattaa opettaa tekemään niitä hyppyjä, niin silloin se niiden, ainakin se urheilijasta johtuva toistettavuus, niin se paranee. Mä nostan muutamia tämmöisiä osittain kirjallisuuteen ja osittain käytännön kokemukseen perustuvia juttuja, mitä kannattaa huomioida, kun tekee urheilijoilla tätä hyppytestaamista, joko seurantatarkoituksessa tai siinä tarkoituksessa vertailee urheilijoita. No, mainittiin jo, eli se tulee se urheilija hallita se hyppysuoritus toisella tavalla ja vertailukelpoisella tekniikalla. Harjoituksissa olisi hyvä, että siellä olisi ensin aika paljon niitä kevennyshyppyjä harjoitteella ja huomiona tässä se, että täsmälleen sillä tekniikalla, mitä aiotaan käyttää siellä testatessa. Että jos siellä harjoituksessa sallitaan se käsien heilauttelu vaikka mukaan ja sitten testatessa ei sallita, niin ei se silloin ole sama suoritus, eikä se urheilija silloin sitä ihan samalla tavalla opi siellä harjoittelussa. Ja kokeneillakin urheilijoilla me nähdään kyllä aika isoja eroja niin kuin vaihtelua niiden suoritusten välillä, jos ei se ole täsmälleen siinä testissä käytettävällä tekniikalla harjoitellut sitä hyppäämistä. Tässä muutamia esimerkkejä, mitä voi miettiä, että mitä kannattaa vakioida. Pidetäänkö kädet lanteilla vai saako kädet toimia vapaasti, että niistä saadaan vähän lisää. Tietenkin kädet vapaasti liikkuessa, niin urheilija hyppää korkeammalle. Mutta tavoitehan tässä pitäisi ohjata sitä toimintaa, eli jos me halutaan olla kiinnostuneita suorituskykyominaisuuksista niin kuin alaraajoissa, niin sitten ehkä kädet lanteilla. Jos me ollaan kiinnostuneita siitä, että miten hyvin se urheilija osaa käyttää niitä käsiä hyödyksi, eli taitoelementistä, niin sitten me voidaan teettää se kädet liikkuen vapaasti. Ehkä voidaan jopa vertailla näiden välistä eroa, että paljonko se pystyy se urheilija tuottamaan sitten käyttämällä käsiä vapaasti suhteessa siihen, kun ne kädet on rajattu. Mutta se kädet lanteilla on aina huomattavasti toisettavampi, kun tämä kädet liikkuu vapaasti tekniikka. Sitten hyppyyn lähtö, niin aika paljon näkee semmoisia tekniikoita, että ensin urheilija vähän niin kuin lataa sitä hyppyyn lähtöä, että kun sanotaan, että no nyt saisi hypätä, niin se ei sitten työntää lantiota eteen ja ylös, ja sitten sen jälkeen vasta lähtee siihen kevennykseen. Mutta tämä vaikuttaa negatiivisesti siihen laskentaan, mitä siellä on. Eli sen laskennan nämä perusoletukset ei samalla tavalla enää toteudu, että se urheilija ei olekaan ihan paikallaan, kun siihen hyppyyn lähdetään. Se ei lähdekään siitä asennosta, missä se oli silloin, kun sitä painoa määritettiin siinä alussa. Se on jo muuttunut siinä kohtaa. Niin suositeltavaa on se, että se hyppyyn lähtö niin kuin tapahtuu niin, että liikesuunta on ihan suoraan alaspäin. Ja sitten kevennyksen ja suunnanmuutoksen nopeus on semmoinen, mihin voi vaikuttaa ihan ohjeistuksella, että sanoo urheilijalle, että nyt pitää keventää
ja muuttaa suunta siellä pohjalla mahdollisimman nopeasti ja sitten pompata mahdollisimman korkean. Se on ihan eri suoritus, että jos se urheilija keventää sillä lailla pikkuhiljaa rauhakseen sinne pohjalle ja sitten hyppää, sitten se alkaa pikkuhiljaa muistuttaa vähän niin kuin staattista hyppyä. Kun vain ohjeistaa aina, että niin nopeasti kuin vaan mahdollista, niin sillä yleensä pääsee aika pitkälti. No sitten protokollien vakiointi on tietenkin tärkeää, pätee ihan kaikkeen testaamiseen. Ihan perusjuttuja, että valmistautumiset, miten urheilija verryttelee, sillä edeltävällä akuutilla kuormituksella on vaikutusta, sillä voidaan parantaa sitä suorituskykyä siinä hyppytestissä, mutta sillä voidaan myös heikentää. Mahdollisimman yksinkertainen protokolla siihen verryttelyyn, mikä on helposti toistettava, niin sillä pääsee pitkälle. Edeltävä päivä vaikuttaa. Jos on mahdollista, niin sitä kannattaa pyrkiä sitä edeltävän päivän kuormitusta vähän vakioimaan. Tietenkin jos on pitkä seuranta, tarkoitus tehdä urheilijan kanssa ja vähän ollaankin kiinnostuneita siitä, että mitä se päivittäinen vaihtelu on, niin sitten me vaan tiedostetaan se, että sillä päivällä on todennäköisesti vaikutusta. Ja vuorokauden aika vaikuttaa testituloksiin, sehän me tiedetään, että tyypillisesti vähän myöhemmin kuin aikaisin aamulla urheilijat saa sitten hermolihaisjärjestelmästään paremmin irti, niin lähinnä tässä se, että pyrkii niin testaamaan mahdollisuuksien mukaan samaan vuorokauden aikaan. Ja palautukset, kuten mainittiin siinä alussa siinä norjalaisten jutussa, niin ne oli 23 vuotta testannut samoilla vakioprotokollilla ja samoilla vakiopalautuksilla. Tämä on taas semmoinen, että jos testaa massaa ja iso porukka on samaan aikaan pyörimässä siellä, niin sitä pitää vähän organisoida ja rytmittää, että millä tavalla se homma onnistuu, mutta en hetkeäkään usko, etteikö se onnistuisi myös isommalla porukalla pyrkiä niin kuin mahdollisimman vakiopalautuksiin. No sitten ohjeistukset, hyppyet, kannustaminen ja näin poispäin, niin ne olisi hyvä olla aina samoja, että niillä on oikeasti iso vaikutus siihen. Että se ei ole itsessään muuttaa sitä hyppystrategiaa sillä urheilijalla ja tuloksia myöskin, että jos sä niin kun sanot sille, että hyppää mahdollisimman korkealle versus että sä sanot, että hyppää mahdollisimman nopeasti, niin sillä on jo iso vaikutus. Ja sillä, että jos sä niin kun kauhean innostuneella äänenpainolla siellä ja kaikki ympärillä huutaa ja kannustaa sua samaan aikaan, niin sillä on vaan semmoinen positiivinen vaikutus siihen tekemiseen, mutta sitten jos aiot silleen tehdä, niin katso sitten, että se on joka kerta samalla tavalla. Että siellä on aina se hirveä sirkus kannustamassa sua, kun teet niitä hyppytestejä. Ehkä helpompaa on kuitenkin se, että se on vakioitu se tilanne, että siellä on niin kuin maltillinen kannustus ja aina ne, mitä urheilija kuulee, että miten sitä ohjeistetaan se hyppy tekemään, niin se on samanlainen. No tästä jo monta kertaa puhuttiin, että se punnitusvaihe, paikallaolovaihe on tärkeä. No minkä takia tämmöistä säännöllistä seurantaa sitten kevennyshyppytestillä olisi hyvä, tai mitä hyötyä siitä on, niin nähdään yksilön vastetta harjoitteluun. Tietenkin vaihtelua pitääkin tulla, että muutenhan urheilija ei harjoittele riittävästi, mutta jos se koko ajan menee heikentyvään suuntaan, niin se ei kuitenkaan yleensä ole tavoite. Ja se, että sitä päivän harjoitustilaa, että onko tänään esimerkiksi järkevää tehdä semmoinen harjoitus, missä olisi tarkoitus kehittää vaikka tehontuottokykyä, niin jos siellä näyttää mittarit siltä, että nyt ollaan vähän niin kuin oman perustason niin kuin heikommassa päässä, niin ei silloin välttämättä ole hirveästi hyötyä sitten yrittää kehittää tehontuottoa. Ei siellä välttämättä ole mitään, millä sitä sitten kehittää. No tässä sitten esimerkki näistä muutosten tulkinnasta, että me tehdään sitä seurantaa. Eli tässä on niin kuin tehty harjoitteluinterventio ja mitattu ennen ja jälkeen sen intervention kevennyshyppyä, muutamia eri muuttujia sieltä. Tämä on sitä samasta BISOPin viitekehysartikkelista, mitä tuossa aikaisemmin esittelin. Ja sitä ennen, kun tätä interventiota on aloitettu, niin samankaltaisella kohderyhmällä on katsottu, että mitä se tyypillinen vaihtelu 2 testikerran välillä on. Ja se on tuo pre-intervention CV tuossa, eli variaatio kerroin käytännössä. Ja nyt me nähdään, että täällä RSI Modifiedilla ja nousukorkeudella niin tuo variaatiokerroin on ollut suurempi kuin mitä sitten muutos, mitä tuolla interventiolla on saatu aikaan, niin silloin me tiedetään, että se muutos ei välttämättä ole kuitenkaan ollut todellinen. Että se on sitä tyypillistä vaihtelua, mitä urheilijoilla muutenkin tulee päivien välillä. Mutta sitten muuttuja tuossa, niin niissä se on taas ollut pienempi se päivittäinen vaihtelu ennen sitä interventiota, eli näissä sitten taas onkin tapahtunut muutoksia.
Eli kun vähän katsotaan lisää muuttujia, niin päästään kiinni, että mitä siellä sitten oikeasti tapahtuu. Että ihan kaikki ei välttämättä olekaan niin herkkiä reagoimaan. Ja silti voi tapahtua positiivisia tai negatiivisia adaptaatioita siellä urheilijan kehossa. Sitten tuossa toinen tämmöinen hyvä artikkeli, missä sitten katsotaan vähän niin kuin tämmöistä tavoitekohtaista asettelua siihen, että miten niitä muuttujia valitaan. Sama kaveri tässäkin pääkirjoittajana. Eli kun me tehdään ominaisuusprofilointia, niin siinä heidän mukaan tämmöiset niin sanotut niin kuin lopputulosmetriikat, nousukorkeus, huipputeho, propulsiovaiheen keskivoima ja propulsioimpulssi, niin ne on semmoisia niin kuin hyviä mittareita, että ne reagoi niin kuin ominaisuuksien kehittymiseen, voimantuotto-ominaisuuksien kehittymiseen oikein hyvin kevennyshypyssä. Sitten kun me halutaan tehdä tämmöistä niin kuin neuromuskulaarisen tilan arviointia, niin sitten meillä onkin enemmän tämmöisiä aikaan perustuvia muuttuja, RSI modified ja time to take off, tämä irtoamiseen kulunut aika, propulsiovaiheen kesto, huipputehon saavuttamiseen kulunut aika. Että nämä on sitten taas niin kuin herkkiä reagoimaan siihen päivittäiseen tai viikoittaiseen vaihteluun, mikä sitten harjoittelusta johtuu, onko se urheilija väsynyt. Ja sitten vammakuntoutukseen vielä omia juttuja, eli näillä muuttujilla sitten on havaittu, että nämä on niin semmoisia, mitkä reagoi tavallaan tämmöisiin niin kudostason ongelmiin, että jos siellä on vamma vaikka toisessa raajassa ollut niin nämä on semmoisia mittareita, mitkä sitten tyypillisesti heikkenee sen seurauksena. Ja tässä on sitten hyvä seurata, jos vaikka toisessa jalassa on vamma ja toisessa ei, niin epäsymmetria, eli katsoo, että toisella jalalla tuotettiin tällainen ja toisella jalalla tällainen. Nämä uusimmat voimalevyvalmistajat ja järjestelmät nykyään monesti tarjoaa näitä tämmöisiä 2 voimalevyn ratkaisuja, missä ne pystyy niin kuin samasta suorituksesta eriyttämään sen, että mitä tuotettiin toisella ja toisella jalalla. Sitten tietenkin voi 1 voimalevyn järjestelmällä tehdä niitä testejä silleen, että tehdäänkin 1 jalalla se suoritus ja sitten tehdään sillä toisella jalalla ja verrataan sitten näistä niitä tuloksia keskenään. Mutta aina kun näitä katsotaan, niin on hyvä sitten kuitenkin katsoa myös näitä strategiamittareita, mitä tuossa äsken käytiin läpi, että nämä sitten auttaa niin kuin selvittämään, että mitä siellä on oikeasti tapahtunut, että jos joku vaikka jarrutusvaiheen keskiteho on vaikka muuttunut, niin onko se kevennyksen syvyys muuttunut, että onko se syy, ollaan kevennetty syvemmällä, on käytetty enemmän aikaa siihen kevennykseen vaikka, niin onko se sitten se syy, että sen takia se jarrutusvaiheen keskiteho on vaikka sitten myöskin niin kuin muuttunut. Niin nämä on hyvä olla siellä taustalla aina, kun tulkitsee näitä muita vähän tavallaan niin kuin kiinnostuneempia muuttujia. No sitten vähän yhteenveto vielä, eli älä vertaa eri menetelmillä tehtyjä testejä. Yksistään niin nousukorkeus ei ole hyvä urheilijoiden seurannassa. Tarve ohjaa muuttujien valintaa, että siellä on mahdollista laskea ne 100 muuttujaa, mutta valitaan sieltä ne, mitkä on oman tavoitteen mukaisia. Edellytyksiä. Urheilija pitää osata, mitä se tekee. Vakioidaan ne valmistautumiset ja protokollat ja ohjeistukset ja laitteistot, että ei ruveta vertailemaan lentoaikamenetelmällä ja voimalevyllä tehtyjä suorituksia keskenään. Tunnetaan mittausmenetelmien luotettavuudet ja toistettavuudet. Ja käytettyjen muuttujien toistettavuus sitten ohjaa myös sitä tulkintaa, että todetaanko me, että ne muutokset, mitä siellä nyt harjoittelussa saatiin aikaa tässä testituloksessa, niin oli todellisia, vai onko ne sitten kuitenkin semmoisia, mitkä on sitä normaalia päivittäistä vaihtelua. Ja yleensä se, että kun se testaaminen on integroitu säännölliseksi osaksi sitä harjoitteluprosessia, että se on siellä niin kuin säännöllisesti toistuva juttu, niin sillä pääsee pitkälle. Ja onneksi nämä uudet järjestelmät aika hyvin tuottaa sitten semmoista järkevää palautetta ja seurantaa helppo tehdä niin kuin niiden avulla, niin ei tarvitse käyttää itse aikaa sitten siihen niin paljon. Mutta se on niin kuin tärkeää, että urheilija sitoutuu siihen hommaan, että se saa sitä myös palautetta jatkuvasti ja pystyy vertaamaan sitä omaa kehittymistään tai sitten huonommassa tapauksessa heikentymistä. Mielelläni keskustelen tästä, jos tulee ajatuksia, että jos herätti puolesta tai vastaan tuntemuksia, niin pistele viestiä tai tuu jutulle tänne Kihulle. Palataan asiaan. Kiitos.